hän tulee aika lailla siihen. Hei, koskahan me saatais mulle niitä oransseja kumihanskoja? Sitten voitais tehdä joku sellainen hieno, että here we have this beautiful new fire unit. Ja sit seuraavassa yhtäkkiä blim! And here you have it. Kaikki valmiina ja that's it ja tättärää. Tosiaan tuli Nuken turvatankki, jossa on keruusäiliö tankissa itsessään. Ja täällä on paikat 2 pumpulle. Et meille tulee 1, onko se nyt Valpro Hellcat sitten? Joo. Ja sitten varmaan toinen pumppu tulee joku vähän miedompi siihen ihan vaan backupina. Et jos sattuu käymään niin, että alkaa jännitteet tippua Hellcatista, ja se ei jaksa tuutata enää niin paljon, niin meillä on toinen pumppu, joka lähtee itsestään sitten sieltä vauhtiin, että vähän vastaavaa systeemiä, mitä noi käyttää esimerkiksi Le Mans-autoissa. Että tulee niinku melko hyvät systeemit sen osalta. Rahat ei riittänyt radiumiin, mutta lähdetään tällä liikenteeseen, että ainakaan vielä nyt ei olla lähdössä muutenkaan tonne D-mekkiin härväämään, niin tää kelepaa täällä Suomenmaalla aivan pois tiehensä. Tuonne puolelle tulee tuo Sparkon sammutusjärjestelmä ja sille omat tellingit ja systeemit, ja tälle puolelle varmaan joku toinen pullo sitten. Coca-Cola. Kuskin vesipullo. Vesipullo. Kusipullo. Joo, häkki saatiin nyt tehtyä tankille. Se vielä pellitetään ympäriltä. Ja tosiaan tuo sammutinpullo, siihen nyt tulee mukana ihan tehtaan paapan pannat ja systeemit, niin se mallataan tohon. Ja sitten tohon tulee semmonen kusipullo, limsapullo. No, joku pullo. Sitten oikeastaan pullokko on saatu hollille. Ja no tankki on pian aikaa valmis tuosta. Päästään tekemään syylärille kehikko. Kuvataan siitä kontenttia. Niin sitten rupeaa olemaan oikeastaan peräpää valmis. Tässä on hiukan kaavailtu, että tänne vetään sitten vähän ledilamppua. Niin on kivaa, kun lähdetään joskus vähän höntsäämään tuolla loppukesästä, kun illat hämärtyy, niin näyttää sitten kivalta. Ja muutenkin American Car Showssa, kun auto on näytillä, niin on erittäin houkuttelevan näköinen sitten tää. Joo, ei kai siinä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin tarvitsee minkälaiset sivulaiset meille tuli? Tehdään semmoset lähestulkoon täys alumiiniset, että leikataan takaikkunan muotoiset alumiinit ja sitten leikataan, mä voin tulla demonstroimaan hiukan ulkopuolelle. Leikataan suurpiirteisesti niin iso ikkuna kuin vaan saadaan. Sitten meille tulee tämmöset hienot napit, että tohon tulee no sekin on erillisessä pussissa. Tää tulee tonne koriin kiinni, toi tappi. Ahzo. Ja luultavasti käytetään näitä alkuperäisiä kiinnikepaikkoja, niin sit kun se levy painetaan tohon, niin se vaan naksahtaa paikoillensa, tulee 3 kohtaa kiinni. Ja erittäin cleanin näköinen systeemi, että tää on oikeastaan tosi kiva näin. Jämpti kiinnitys. Toivottavasti kestää, että nämä oli luokkaa 6 € kappale ja en muista
olikohan se joku Camlock tai joku vastaava, mikä on aito tekele, niin nehän oli hyvä, jottei 30 kappale, niin ei sit ruvettu laittamaan montaa 100 € tämmösiin hemmetin kiinnikkeisiin. Katsotaan, jos nää nyt kestäis jonnin aikaa, että tämän puolen räppänä tullaan ainakin, no joka kerta kun mennään radalle, niin täytyy käyttää irti, niin on vähän kovemmalla rasituksella, mutta sitä ei tarvitse ikään kiiruulla käyttää, niin ei varmastikaan mene hajalle. Et ei ole niinku Kiinan Aerocatsit, että kerran painat, niin saman tien muovit ja jouset ja kaikki lentää huitin helvettiin. Niin. Tervetuloa salaiseen majaan. Edellisessä jaksossa taisin aloittaa homman sillä, että eikö se ole komea paita, niin se jäi pikkusen kesken. Nimittäin mehän ollaan teetetty sit vähän enemmän näitä, että näitä on myytäväksi asti. Meiltä löytyy ihan normaalia teepaitaa. Sitten meiltä löytyy naisten teepaitaa. Tää on tällainen niinku, näkyyköhän? Toi on kuitenkin muotoiltu. Muotoiltu muoto. Katsokaa. Löytyy naisten paidat ja miesten paidat. Sitten löytyy näitä kollaripaitoja ilman huppua, ilman vetoketjua, ilman taskua, ilman mitään. Niin nää on ihan kaikille unisex malli, että olit sitten naisoletettu tai miesoletettu tai vaikka rattikelekka, niin tää menee sulle. Teepaita on 25 € kappale aikuiselle ja sitten tää kollaripaita on 35 €, mutta jos sä otat teepaidan ja tän kollaripaidan, niin se on 50 €. Ja sitten meiltä löytyy pikkumestareitten koot. Nää on ihan unisex-mallia myös nämä. Eli oli sitten se sun kullannoppos tyttö oletettu tai poika oletettu tai vaikka lentokone, niin menee kyllä tämä näin. Ja samoin löytyy lasten kollaripaidat, mutta mä en tiedä missä ne on. Näitä on mennyt jo sit tosi paljon, että täällä on joitain, oikeastaan mikä tää on? 128 koosta ylöspäin löytyy enää kokoja. Niin näähän on kaikki 100% puuvillaa. Brusselin kollaripaidat, olikohan aikuistenkin? Mä tarkistan. Ja sitten Fruitin nämä teepaidat myös 100% puuvillaa. Tämähän on suoraan tulostettu tähän kankaaseen, niin ei ole niin, että nännit hikoo kesällä, kun pidät tällaista päällä, taikka tuota teepaitaa, eli on hyvin laadukas. Kuinka se sitten tällaisen pystyn ostamaan? Niin laittamalla JRJ Karaken Instagramiin viestiä, Facebookiin viestiä, Protoparts Motorsportin Instagramsiin viestiä, Facebookiin viestiä, tai jos sä tunnet meistä jonkun, niin suoraan laittamalla meille viestiä, niin hoidetaan sitten tilaukset. Et meillä ei vielä nettikauppaa ole, koska meillä on tää homma pikkusen lastenkengissä, ettei ole vielä kaukosen levelillä, että on valautat tuotteita enemmän kuin paikallisessa S-Marketissa. Niin mennään ihan tällaisella niin sanotusti Heinosen tyylillä, että laittakaa meille vaan mitä haluatte ja mitä kokoa. Se muuten unohtuu. Lasten huppari, tai tuo huppari, huppu puuttuu, mutta se on huppari kuitenkin. Ne on sitten pakettina 40. Eli teepaita 15 € ja kollaripaita 25 €, eli 40 lasten. Ottakaa Kartekin somet haltuun, Instagram ja Facebook. Sinne tulee aika kivasti materiaalia koko ajan, jos autohoito kiinnostaa tai ylipäätänsä, niin käykää tsekkaamassa. Ja jos harrastat autonpesua vähän enemmän, niin kannattaa käydä niiden nettisivulla tai ihan muutenkin vaan, jos haluat vähän perehtyä noihin Kartekin tuotteisiin, niin kartek.fi, sieltä löytyy kaikkea
Sitten voidaan lisätä vielä, täällä on tämmönen pirtsakan värinen Skoda, niin tommosta teippiä te saatte goodsetvinyls.fi, jos haluatte itse teipata. Mutta jos haluatte, että se teipataan teille, niin Nordic Detailing Oy suorittaa tämän teippaushomman. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa jäähdyttimen kiinnitys, tuttavallisemmin syyläri. Tähän kiinnitykseen varmasti löytyy tapoja monia, mutta todettiin, että huoltoystävällisyyden takia ja että saadaan hiukan värinänvaimennusta tolle syylärille, niin käytetään tällaisia traktorin ovistoppareita, mitkä meillä oli puskurinkin kiinnikkeinä. Niin nämä on hyvin tiftit. Copyright kuluu Jonille tosta sanasta. Nää tulee alapuolelle, et sit kun tulee tilanne, että pitää ottaa syyläri irti, niin otetaan ylhäältä pultit pois vaan ja sitten alareuna nyt käytetään irti. Niin se on äärettömän nopeasti ja sit 2 AN letkua vaan 20 ja 16 pois, niin se on äärettömän nopeasti, niin sitten päästään tankille ja pulloille tai mitä ikään siellä pitääkään tehdä. Niin tää pitää toteuttaa niin, että se on helppo ja nopeuttaa irti. Joo. Meinattiin ensin, että olisi tehty sivulle kiinnikkeet, mutta sitten taas jos yksi mies on ottamassa sitä irti, niin harvoin on kolmas käsi. Syyläri on tosiaan tää sama CSF, mikä oli. Saatiin se nyt pelaamaan syksyllä loppukesästä, koska me tehtiin se lisälinja sinne, ilmauslinja. Niin. Ja samoin pysyy toi, oliko se Misimoton flekti? Oli, muistaakseni. Kyllä se oli siellä Misimoto. ilma liikkuu, se on kuitenkin ton syylärin kokoinen yksi flekti. Tässähän on ihan seinäjokelaista laatua. Semmonen firma kuin Trailander tekee kaikkia metallihommia motorsporttipuolelle. Niin esimerkiksi tässä on tuohon Saaren E36 apparille uudet penkinraudat. Tää on polttomaalattu, taivutettu ja leikattu tossa. Mikähän osoite se on? En muista. Ja sitten esimerkiksi sieltä saa tällaisia korvakoita, tai ei saa, mutta halvalla kuitenkin, niin me tehdään sellaiset kahnutusraudat tonne taakse, niin saadaan käytettyä näitä hienoja valmiiksi leikattuja laippoja, niin sitten siitä tulee semmoinen hieno systeemi, että kun nää hitsataan tuonne takakehikkoon, laitetaan ne noin, sitten putki tulee tonne väliin ja se on pulttiliitoksella, niin ne on helppo sitten uusia, kun ne menee solmuun. Ja sitten sieltä esimerkiksi löytyy akkutelineitä, että jos vaihtaa sellaisen pienen Li-ion akku, eikö se ole sellainen? Litium-ion. Litium-ion akku. Niin sieltä löytyy hienoja tellinkejä, että meillekin tulee, niillä on muutama eri kokoa. Et sitten kun me vaan tiedetään, että minkä kokoinen akku meille siunaantuu, niin sieltä tulee sitten sekin. Ja mitäs muuta? Menkää katsomaan niitten nettisivulta. Mä muistan oliko se trailander.fi vai com, mutta siellä on kuitenkin sitten menette sinne sivuille, siellä on kauppa, niin sieltä löytyy kaikkia
pillettipalikkaa ja siellä onnistuu sitten, jos tarvitsee jotakin leikkauttaa ja on kuvat valmiina, niin vissiin onnistuu kans. Se oli siinä. Siihen sikkauksen. Ja sit se varmaan kestää siinä elämää. Meidän hyvä suunnitelma osoittautuu oikeesti hyväksi. Että pitää nuo ovistopparit, syyläristopparit oikeinkin hyvin sen paikallaan. Ja meillä on täällä kiinnikkeet, missä syyläri on ollut yläpuolelta jo aikaisemmin. Niin tehdään syyläriin, hitsataan, tehdään alumiinista tuohon korvakkeet. Niin sit se on siinä. Seuraavaksi saadaan ruveta tekemään vesipumpulle tellinkiä. Meinasin sanoa tellinkiä ja sit mä vaihdan sen telineeseen. Saatte itse päättää. Niin. Tää alkaa olla koppa oikeastaan pirun hyvällä mallilla. No niin, voidaan ensin esitellä, että tehtiin tää puhallin puoli tänne uusiksi. Hitsottiin kaulukset uudestaan. Katsokaa. Pornveldiä. Ja sitten tehtiin, tää on 2 erillistä peltiä. Joni teki kanttauksen tuohon flektin reunaan, niin nämä on tosi jämäkät. Ja tässähän tämä hienous nyt sitten on. Saa yksinkin, mutta kaksin se on aina hauskempaa. Nyt meni kyllä väärälle jengaan. Noin. Ja se on siinä. Onko enää helpompaa syylärin asennusta? Uskoltaisin väittää, että ei. Onko sä itse yli... Pää pystyssä tee kruunutipussa. Nokka pystys. Heti kun rupee vettä sataa, niin tukehtuu. Ei kun hukkuu, miten se menee. Noin. Tadaa. Varmaan menee eniten aikaa tohon, kun ottaa 2 AN-liitintä. Itse asiassa 3. Paisarin lähtö tulee vielä AN-liittimellä. Ja sitten meillähän oli se, oliko se 7 Pemarista se paisari. Joo. Niin se lentää jollekin. Jos joku tarvitsee tuommoista paisaria, niin me myydään se ilomielin pois. Meille tulee alumiininen, AN-letkut sinnekin, niin saadaan sinnekin AN-pornoa. Jos koette tarvitsevanne, niin tän saisi tulla ostamaan pois täältä rengastieltä. Tai niin, laittakaa viestiä jos tarvitte. Muuta en myy, perkele. Jos lähtee. Lähtee. Stripperillä. Silloinhan mä otin nuo kaikki kaarista maalit. No niin. Joo. Hommat etenee. Muistakaa tilata paitoja. Moikka!